Niin, ja nyt tällainen elokuva kuin Lakeuden kutsu vuodelta 2000. Kari Väänänen, Mari Rantasila ja Ilkka Vanteen elokuva Antti Tuurin romaanista. Suomalaista laatuviihdettä. Tämähän on Pohjanmaa elokuvaan ja tuohon, mikä oli vuodelta 1988 ja sitten Amerikan raitti vuodelta 1990, niin siihen sarjaan vähän niin kuin sitten jatkoa tämä elokuva. Katsotaan, jos saadaanko mitään näkyyn täällä. Tuosta vähän jos pätkä katsottais. Erkki Hakala, Kari Väänänen palaa vuosien jälkeen Floridasta takaisin Pohjanmaalle ottaakseen takaisin sen, mikä hänelle kuuluu. Paikkaansa yhteisössä ja vaimonsa Kaisun Mari Rantasila. Mutta tehtävä ei ole helppo. Kapulota Erkin rattaisiin heittelevät niin epäluuloiset sukulaiset, sutki liikekumppani, viimeisiä vetelevä vanha opettaja, kuin pajaa myyvät Partasen veljeksikin. Siinä Lakeuden kansa kuulee kummia ja näkee näkyjä ennen kuin Hakalan Erkki saa asian raiteilleen. Joo, eikä ihan katsomisen arvon elokuva vuodelta 2000, draama, ja kesto tunti 34 on tässä myyntivideossa. Täällä on nyt vähän semmonen kohta kuvattavana, että en tiedä maltako tuota kasettia ruveta nyt kaivamaan, mutta otetaan se sen verran kumminkin, niin siinä semmonenkin on olemassa kuitenkin. Eli sieltä meille löytyy Lakeuden kutsu VHS-kasetti. Mutta hei, ei muuta tällä kertaa ja jatketaan tästä ja hyvää kesänjatkoa kaikille. Se on